Pahin mitä koskaan on käynyt, niin peräseinällä tehtiin jalkakäytävää ja oli vanha pariskunta, mä siirsin niille viinimarjapuskat ja omenapuun sivulle viimeisen päälle sinne ja mullat sitten nurmikolle ja mummu lupasi kutoa mulle villasukat hyvästä työstä. Joo. Mun piti mennä perjantaina hakemaan 2 kahvitauolta niitä ja kello oli 1:30, kun veettiin semmoista isoa rumpua ja mihin piti tehdä pitkä routakiila. Joo. Ja siinä oli Eltellin miehet ja Desti ja mestari oottamassa, että saadaan se, mä saan sen homman tehtyä pois, niin ne siirretään, niin toi sähköpaulu oli jo uusi laitettu viereen, että ne siirretään langat vanhasta siinä. Joo. Mä peruutin sitä sähköpaalua päin ja se kaatui se sähköpaalu, niin se repäsi sen vanhan pariskunnan niin talon päätykolmio irti ja puotti tiilet siihen välikattoon ja vanhukset ambulanssilla sairaalaan.